Hei! Tänään tutustutaan Alatornion kirkkoon. Tämän kirkon rakentamiseen on käytetty kiveä. Se on vahva materiaali. Voitte joskus käydä kokeilemassa, miltä seinät tuntuvat. Kirkko sijaitsee mäen päällä ja näkyy kauas. Eikö olekin hieno rakennus ja yli 200 vuotta vanha? Mikä on tuo ääni? Kirkon kellot soivat. Ne toivottavat meidät tervetulleeksi kirkkoon. Ennen vanhaan kirkon kelloilla lähetettiin viestejä. Niitä soitettiin, jos oli syttynyt vaikkapa tulipalo. Nykyisin niitä soitetaan Jumalan palveluksen ja muiden tilaisuuksien alkamisen merkiksi. Nyt voidaan mennä kirkkoon sisälle. Tervetuloa Alatornion kirkkoon. Alleluja, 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 alleluja. Täältä oikealta puolelta voit hakea kirkkoon mukaan kirkkokavereita tai jopa kirjoja. Kumman sinä ottaisit? Täältä löytyy myös virsikirjoja, joista lauletaan. Edestäpäin löytyy alttari. Tämä on kastemalja. Sitten näkyy alttaripöytä ja alttaritaulu. Alttaritaulussa on kuva Jeesuksesta ristillä. Hei, olen Esa ja toimin Syntymälaatunnion kirkossa. Sunti on yksi tehtävistä on huolehtia alttarikukat aina pöydälle, että on tuoreet uudet kukat ja samoin vaihtaa tämä alttaritekstiilien väri juhlapyhien mukaan. Et nyt tällä kertaa meillä on vihreä väri ja samoin myös kynttilöiden määrä vaihtelee eri juhlapyhille. Ja Suntio laittaa aina kaiken valmiiksi. Suntio laittaa virsien numerot esille. Tämä on virren Jumalan kämmenellä numero. Mikä on tuo ääni? Sehän tulee uruista. Mennään katsomaan. Tämä on tuttu laulu Jumalan kämmenellä. Sitä soitetaan usein perhekirkoissa. Hei, mä oon Pertti, kanttori. Mie soitan näitä urkuja ja mulla on tosi hieno työpaikka tämmönen iso kirkko. Kanttori soittaa erilaisissa kirkon tilaisuuksissa. Hautajaisissa kanttori soittaa surullista musiikkia. Näissä soitetaan iloista musiikkia. Tämä huone on sakasti. Täällä valmistaudutaan eri tilaisuuksia varten. Täältä löytyy myös koko kirkon tekniikka, valot sekä äänentoisto. Hei, olen Mirja-Liisa. Minä olen pappi.
Suntio auttaa yleensä pappia pukeutumaan papivaatteisiin. Ole hyvä. Kiitos. Papin tehtäviä ovat Jumalan palveluksen sekä muiden kirkollisten toimitusten hoitaminen. Sunnuntaisin pappi pitää täällä kirkossa Jumalan palveluksia. Jumalan palvelusten kaikki ohjeet löytyvät tällaisista paksuista kirjoista. Tässä toisessa paksussa kirjassa on jokaiselle pyhäpäivälle oma Raamatun teksti. Täältä saarnastuolista pappi puhuu. Saarnastuoli on korkealla, että ääni kuuluu kauas takapenkkeihin saakka. Nämä portaat vievät saarnastuoliin. Jännä juttu, että nimi on saarnastuoli, vaikka täällä ei ole tuolia lainkaan. Täältä saarnastuolista näkee hyvin myös kirkon päästä päähän. Tämä kirkko on ristinmallinen ja siksi sitä kutsutaan ristikirkoksi. Erikoista on, että kirkon katolla ei kuitenkaan ole ristiä niin kuin muissa kirkoissa. Nämä ovat kirkon toiset, vanhemmat urut. Onkohan tämä perhoshaavi? Ei toki. Se on kolehtihaavi, johon kerätään rahalahjoitus hyvään tarkoitukseen. Oi miten kaunis lamppu ja upeat kattomaalaukset. Tässä on kastepuu, johon laitetaan jokaiselle kastetulle oma enkeli. Katolta roikkuu kirkkolaiva, joka on lahjoitus kirkolle. Mikä sinusta on hienointa kirkossa? Mistä olet tykännyt eniten? Lopuksi mennään lähetyskynttelikön luo. Kynttelikko on maapallon muotoinen ja muistuttaa, että Jumala rakastaa kaikkia maailman ihmisiä. Tähän voimme pysähtyä sytyttämään kynttilän ja rukoilla meille tutun kerhorukouksen. Tunnet Jeesus pienimmätkin, taivaan linnut minutkin. Kiitos, että ollassaan, suojassasi ainiaan. Aamen. Kiitos, kun tutustuitte kanssamme Alatornion kirkkoon.